Minäpäs ajattelin, kuulkaapas näin sateisena tiistai-päivänä testailla aitoja amerikkalaisia BBQ-grillimakkaroita. Nämä on ostettu suoraan Texasin syövereistä. Tai jostain. No niin. Kyllä. Lihapitoisuus 82. Ja tällä lailla. Minäpäs latasen joku sen jibalain tuonne kiertoilmaihmeeseen ja ei kun maistelemaan. Siinähän niitä nyt olisi sitten pari kipaletta. Joku sen minuutin oltuaan tuolla kiertoilmaihmeessä. Ehkä vielä muutama minuutti lisää. Ei olisi ainakaan pahaa tehnyt. No, tällä kertaa tämmöisillä minuuttimäärillä. No niin, sittenpäs ei kun maistelemaan. Varmasti 110% aitoja amerikkalaisia BBQ-grillimakkaroita. Niin, siinä on sitten semmonen sinappi. Voi suositella. Lidlistä löytyy grillimaisteri chilisinappi makea. Aivan törkeän hyvää sinappia. Potkua ei ole yhtään, mutta siis makuu. Käykääpäs ostamassa ja maistelkaa. Ainakin minulle maistuu. On todella hyvää sinappia. Eipä tässä tarvitse mitään veitsiä eikä haarukoita. Siitä vaan. Ohuehko kyrsä käteen ja makustelemaan. Ilman sinappia aika. Tässä yritän kovasti makunystyröilläni bongailla sitä BBQ-vivahdetta edes. Hieman meinaa nyt hakusessa kyllä olla. BBQ:n löytyminen. Semmoiselle näyttää sisus. Jaa. No nyt ehkä kun jokunen sekunti on mennyt nielaisusta, pureskelusta. Ihan semmoinen, tiedättekö, pienoinen BBQ:ta muistuttava maku ehkä saattaa löytyäkin. Ehkä. Entäpä sitten tämän erittäin hyvän sinapin kanssa. Oikeesti, käykää ostamassa ja maistakaa. Ihan törkeän hyvä sinappi.
Duoda. Ilman yberhyvää sinappia arvosanaksi. Kolme ja puoli kautta viisi. Mut sitten ton kanssa se on piste parempi heti. 4,5/5. On kyllä todella hyvä tämä Ginabbos. Eikä nämä makkaratkaan nyt mitään. Mahdottoman pahoja ole. Ihan itsessään kään. Mutta parempia on tämän kerran kanssa. Joo. Tämmönen testin tynkä tähän todellakin sateiseen tiistaipäivään. Vettä tuli vähän aikaa sitten ihan kunnolla. Nyt on hieman tauonnut. Eiköhän sitä kohta taas märkää kosteaa tule taivaalta. Jees. Minä hilipasen nämä tästä huiviin ja tällä lailla. Tässäpä ei kuulkapä tämän kummempia. Toivottelen mukavaa tiistain jatkoa kaikille. Moi moi!